Tervetuloa koiran kutina-webinaariin kuulemaan, miten ihon mikrobisto vaikuttaa ihon terveyteen ja miten valita iholle annosteltava probiootti tukemaan ihon kuntoa. Mä oon eläinten mikrobiterveyteen erikoistunut mikrobiologi Shea Beasley Akesovetista. Ja Akesovetin tavoitteena on tarjota tuotteita mikrobiston tasapainottamiseen ja korjata mikrobiston johtuvista ongelmien juurisyitä. Tässä webinaarissa me käydään läpi, mitä kutina tarkoittaa eläimellä, miten mikrobiston huolto vaikuttaa kutinaan ja milloin probiootista on hyötyä. Kutinaa aiheuttaa useat tekijät. Koiran kutina ja iho-oireet herättää ensimmäisenä ajatuksen ruoka-aineallergiasta tai ympäristötekijästä, kuten siitepölystä aiheutuman allergian. Nämä onkin usein oireita heikentyneelle immuniteetille, joka mahdollistaa ihon oireilun. Tulehdukset saa alkunsa, kun ihon suojaava mikrobisto heikkenee ja haitalliset mikrobit saa liikaa tilaa iholla. Tällöin myös vammat ja haavat voi tulehtua. Ulkolaiset aiheuttaa usein kutinaa ja ihoärsytystä, ja muita kutinan syitä voi olla neurologiset sairaudet, stressi tai koiran tuntema kipu. Kutina ja ihon oireilu voi näkyä eläimellä raapimisen ja nuolemisen lisäksi käytöksessä. Levottomuutena, turhautumisena, kiihtymisenä, hyperaktiivisuutena, uniongelmina tai jatkuvana stressinä. Koira saattaa purkaa epämukavuutta tai kivun tuntoa esineiden pureskeluun, ruoan kerjäämiseen tai varasteluun tai ulosteen syöntiin. Oireina voi myös olla huomionhakuisuus, hihnassa vetäminen, astuminen, keskittymisvaikeudet tai käsittelyn ja hoitotoimiin liittyvien haasteiden korostuminen. Näiden ongelmien kanssa tai näistä ongelmista voi kysyä enemmän Koiruuksien klubilta tai katsoa heidän verkkokurssejaan. Kutinan fysiologisena taustana on hermopäätteiden aktivoituminen. Syntyneet signaalit kulkee aivoihin ja synnyttää raapimisen tunteen. Keho säätelee kutinan ja kivun tuntoa hyvin samalla lailla. Kutinaa voi ajatella vähän kuin kivun pikkusiskona. Ihon mikrobisto säätelee ihon terveyden lisäksi myös kutinaa suojaamalla ihoa haittatekijöiltä, ylläpitämällä ihon immuniteettia ja vahvistelmalla ihon tiiviyttä sekä korjaamalla ihon suojakerroksen vaurioita. Häiriöt mikrobistossa mahdollistaa kutinalle ja ihovaurioille sekä ylläpitää kroonista kutinaa. Katsotaan, miten me voidaan vaikuttaa mikrobiston huollolla kutinaan ja ihon oireiluun. Mikrobisto on kehon tärkeä suojamekanismi. Ihon mikrobisto suojaa ihoa haittamikrobeilta, säätelee ihon paikallista vastustuskykyä ja vahvistaa ihon tiiviyttä ja korjaa ihon suojakerroksen vaurioita. Suoliston mikrobisto huolehtii kokonaisvaltaisesti koiran vastustuskyvystä. Lisäksi se osallistuu ruoan pilkkomiseen ja imeytymiseen, mikä tuottaa ihon tarvitsemat rakennuspalikat sen uusiutumiseen. Suoliston terveyden tasapainottaminen voi vähentää systeemistä tulehdusta ja stressin aiheuttamaa hermojen herkkyyttä sekä muuttaa selkäytimen kutinasignaaleja. Tämä auttaa rauhoittamaan tulehduksellisia iho-oireita ja katkaisemaan kutina-raapimiskierteen. Tässä kuvassa näkyy ihon terveyteen ja toimivuuteen liittyvät tekijät. Ihon suojaavia tekijöitä on ihon rakenne, ihon mikrobisto, suolistotekijöiden vaikutus, ihoa kuormittavien ulkoisten tekijöiden suojana.
Iho rakentuu kerroksista, joita ihon rasvalipidit pitää kasassa. Mikrobisto tuottaa iholle aktiiviset toiminnalliset palaset, joiden avulla iho toimii. Eli tätä kutsutaan ihon barrieriksi, ihon barrierin toimivuudeksi. Suoliston toiminta tukee ihoa tuomalla sille ravintoaineita rakennuspalikoiksi, ja jos suoliston tai sen mikrobistossa on ongelmia, ne näkyy myös iholla. Iholla uloimpana kerroksena on ihoa suojaavat mikrobit. Niiden tehtävänä on pitää haitalliset mikrobit pois iholta ja säädellä ihon ulointa kerrosta ja immuniteettia paikallisesti. Tämä on oikeastaan kartta ihon hoitoon. Ylläpitämällä ihon kosteutta riittävällä veden saannilla, erityisesti kuivaruokaa syöttävillä eläimillä, varsinkin kissoilla, ja huolehtimalla, että iho saa tarvitsemansa ravinnon uusiutuakseen. Ruokavalion tulee sisältää rasvahappojen lisäksi proteiinia ja värikkäitä kasviksia, eli niiden sisältämiä polyfenoleita. Suoliston mikrobiston kunto säätelee ruoan imeytymisen lisäksi immuniteettia, joten suoliston mikrobistosta tulee pitää huolta laadukkain probiootein. Hyvä suolistoprobiootti on laktobasilli, joka on eristetty samasta eläinlajista, jolle sitä käytetään. Ja sillä on vankka tieteellinen näyttö sen turvallisuudesta ja tehosta. Koska ihon mikrobisto koostuu eläinlajispesifisten mikrobeiden lisäksi myös perheen muiden jäsenten ja ympäristön mikrobeista, iholle on tärkeämpi valita ihoprobiootti, joka on tutkitusti tehokas juuri iholla. Ihon elinolot on hyvin erilaiset kuin suolistossa, joten samat probiootit ei välttämättä toimi sekä suolistossa että iholla. Mitä haastavampi tai kroonisempi ihosairaus on, sen paremmin sisäisten ja ulkoisten rasvahappojen saannin, mikrobiston ja ravinnon tulee olla tasapainotettu. Terveen mikrobiston tehtävänä on siis suojata haitallisilta mikrobeilta, ylläpitää immuniteettia sekä suolen ja ihon terveyttä. Mikrobisto koostuu pääosin bakteereista, mutta myös viruksista, homeista ja hiivoista ja niiden geneettisestä materiaalista. Kehossa arvellaan olevan yhtä paljon mikrobeja kuin kehon omia soluja. Mikrobit koiran kehossa on kehittyneet osana koiran evoluutiota. Ja tämä tuo sen, että kommunikaatio mikrobiston ja eläimen välillä on hioutunut saumattomaksi yhteistyöksi. Mikrobit säätelee kehon geenien toimintaa ja immuniteettia, sekä mikrobeiden aineenvaihdunnan tuotteet on osa eläimen metaboliaa ja kehon välittäjäaineita. Esimerkiksi ohutsuolen laktobasillit tuottaa eläimen tarvittamat B-ryhmän vitamiinit, kun suoliston mikrobisto on kunnossa. No mikä vaikuttaa ihon mikrobistoon? Mitä meidän pitää ottaa huomioon mikrobiston suojelussa? Eläimen mikrobisto lähtee rakentumaan ennen sen syntymää, ja emän mikrobiston terveydellä on valtava vaikutus, saako pentu monipuolisen vai heikentyneen suoliston ja ihon mikrobiston syntymän hetkellä. Suojaava ydinmikrobisto kehittyy koirilla noin ensimmäiseen ikävuoteen asti, jonka jälkeen se ei enää monipuolistu. Jos koiran ydinmikrobisto jää vajaaksi, se on altis sairauksille, sillä eläimen vastustuskyky muodostuu sen mikrobiston perusteella. Naarailla onkin monipuolisempi mikrobisto, jotta ne voi jättää jälkeläisilleen mahdollisimman hyvän mikrobiston. Eläinten jalostus ei ota tätä vielä huomioon. Monet asiat heikentää koiran elämän aikana sen mikrobistoa, muun muassa stressi ja ulkoiset tekijät.
Ikääntyvän koiran mikrobisto luontaisesti lähtee vähenemään ja siksi keski-iän ylittäneet eläimet hyötyvätkin probioottien käytöstä. Ydinmikrobiston lisäksi eläimellä on pienempi adaptiivinen mikrobisto, joka muuttuu koiran kohtaamien ulkoisten tekijöiden mukaan. Lääkitys vaikuttaa mikrobistoon, samoin hygienia- ja ihonhoitotuotteiden käyttö. Niiden sisältämät säilöntäaineet vähentää tehokkaasti ihon mikrobistoa, samoin kemikaalit. Kaupungistuminen ja moderni elämäntapa ei tue mikrobiston monimuotoisuutta. Maantieteellinen sijainti voi altistaa myös mikrobiston ongelmille. Esimerkiksi koste- ja kuuma asuinpaikka, kuten esimerkiksi Florida, on rasite erityisesti ihon mikrobeille. Ruokavalion yksipuolisuus ja prosessoidun ruoan sisältämät säilöntäaineet, emulgaattorit ja makuaineet jatkaa työtään mikrobistossa rapauttaen suoliston mikrobistoa. Liikunta tavalla ja paikalla on vaikutus mikrobistoon. Siitä vähän lisää seuraavaksi. Samoin lauman sisäisen mikrobisto muuttuu ajan saatossa samankaltaiseksi, josta myös lisää. Elinympäristö vaikuttaa mikrobiston monimuotoisuuteen. Altistuminen mikrobeita tuhoaville hiukkasille tai stressiä lisääville tekijöille heikentää eläimen mikrobistoa vähitellen. Vapaana ulkoilu luonnossa vähentää stressin lisäksi myös tautipainetta ja mahdollistaa koiran omaehtoisen liikkumisen tahdin. Koira on luonnostaan oleskelija, joka liikkuu aktiivisesti vain noin tunnin vuorokaudessa. Kytkettynä tai käskyn alla liikkuminen vähentää tilastollisesti mikrobiston diversiteettiä. Korkeatempoinen tai rankka liikunta altistaa suolenseinämän läpäisyvyydelle ja siten tulehduksille sekä suoliston haittamikrobeiden lisääntymiselle ja muun muassa löysävatsaisuudelle ja ripulille. Kuuma ja kostea ilmanala sekä tiheä asutus lisää tautipainetta ja loiskuormaa. Harrastusvalinnoilla on myös vaikutus koiran mikrobistoon. Tapahtumat sisähalleissa lisää tarttuvien tautien leviämistä, rankkojen kestävyyslajien rasitus elimistölle ja nopeatempoisten lajien altistaminen stressille. Ihon mikrobistoon vaikuttaa myös sen kanssa kosketuksessa olevat asiat, kuten vaatteet, ihonhoitotuotteet, pesuaineiden käyttö sekä lauman muut jäsenet. Eläimen ihon mikrobistoa muokkaa lauman muiden jäsenten fyysinen läheisyys ja ympäristötekijät. Laumassa yksilöiden mikrobisto muokkautuu samankaltaiseksi kuin lauman omaksi mikrobistoksi ajan kuluessa. Pennut, jotka syntyy laumaan, saa kasvaessaan emän mikrobiston lisäksi lauman yhteneväisen mikrobiston. Tämän tehtävä on laumasuojan antaminen, mutta myös toimia lauman jäsenten tunnistamisessa. Poissaolot laumasta muuttaa mikrobistoa, mikä altistaa laumaa hyvässä ja huonossa uusille mikrobeille, mutta muuttaa myös lauman dynamiikkaa ja käytöstä. Myös me ihmiset kuulutaan eläintemme laumaan ja saadaan osa adaptiivisesta mikrobistostamme eläimiltämme. Erityisesti huomiota on kiinnitettävä antibioottiresistenttiyden siirtymiseen. Osa koirien suukautta otettavista probiooteista on mikrobilääkeresistenttejä ja siten altistaa esimerkiksi sairaalamikrobiepidemioille ja antibioottien tehon heikkenemiselle. Ihotulehdusten hoitona monesti suositellaan tulehdusalueen puhdistusta. Laajakirjaisilla desinfektioaineilla on luonnollisesti suurempi vaikutus suojaavaan mikrobiston vähenemiseen. Ja oikealla on esimerkki klorheksidiinin tehosta muutamaa mikrobityyppiä kohtaan. Ympyröitynä on laktobasillit,
sillä kuten näette, ne on tosi herkkiä klorheksidinille ja kuolevat pitkälti ennen patogeeneja. Eli mitä pienempi tämä lukema on, sen herkempi se mikrobi on verrattuna sitten mikrobeille, jotka kestää huomattavasti paremmin klorheksidiinia. Hevosilla tehdyssä tutkimuksessa on nähty, miten desinfektioaineiden ja iholla käytettävien antibioottien käyttö muuttaa haittamikrobien kasvun krooniseksi tulehduskierteeksi. Kun suojaava mikrobikerros heikkenee tai häviää, haitallisten mikrobeiden määrä iholla pääsee lisääntymään. Tätä kutsutaan dysbioosiksi. Dysbioosi on mikrobiston häiriötila. Kroonistuessaan mikrobisto ei enää pysty korjaamaan itseään. Dysbioosi syntyy tyypillisesti vähitellen ja näkyy muun muassa heikentyneenä vastustuskykynä, matala-asteisena ja myöhemmin kroonistuneena tulehduksena, toistuvina oireiluina, eli jos näette koirissanne epämääräisiä pieniä oireita, jotka niin kuin palaa, tuntuu, että siellä ei oikeastaan ole mitään vikaa, mutta silti ne pienet ongelmat palaa. Tämä on hyvin tyypillinen dysbioosin oire. Voi myös näkyä altistuksena autoimmunisairauksille ja mikrobikilääkeresistenttiydelle. Mä kuvaan tätä dysbioosina tämmöisenä jäävuoren vedenalaisena niin kuin oireiltaan niin kuin suuruusluokka dysbioosin ja kliinisten oireiden välillä näkyy tässä. Eli dysbioosi saattaa kehittyä tosi pitkän ajan aikana ja se ei välttämättä näy silmin, mutta ennen kuin se on riittävän iso se ongelma ja sitten rupeaa näkyyn kliinisiä oireita. Ja niitä kliinisiä oireita voi olla esimerkiksi kutina, hilseily, farvanlähtö, ihon punotus tai arkuus, ihotulehdukset, turkin poikkeuksellinen nuoleminen, allergiat, korvien punotus, kutina, asentomuutokset, korvatulehdus, ärtyneisyys, hermostuneisuus ja niin poispäin. Tässä on musta hyvä kuva selkiyttämään, miltä dysbioosi näyttää koirilla, jolla on kliinisiä korva- ja iho-oireita. Oikealla on sinisellä pohjalla näkyy terveen korvan ja ihon mikrobiston monimuotoisuus. Erilaisia mikrobeja on niin paljon, ettei väreistä edes saa välttämättä selvää. Vaaleanpunaisella pohjalla vasemmalla on tilanne oireilevilla koirilla. Mikrobiston määrä ja monimuotoisuus on kaventunut jopa niin pitkälle, että korvassa tai iholla vallitsee pääosin yksi mikrobityyppi, usein hiiva tai stafylokokki. Kroonistunut dysbioosi muuttuu kehossa uudeksi normaalitilaksi, jonka korjausta keho pyrkii puskuroimaan. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tämän tyyppisen dysbioosin korjauksessa voi mennä aikaa. Se ei välttämättä häviä viikossa tai ehkä 2:kaan. No milloin probiooteista on apua? Katsotaan nyt ensin, miten laktobasillit toimii probiootteina. Laktobasilliterapian ajatus on haitallisten mikrobeiden korvaaminen hyödyllisillä bakteereilla. Tuloksiin päästään, kun mikrobikorvaushoidon probioottikanta on valittu oikein ja sen turvallisuus ja teho on osoitettu riittävästi. Tässä vasemmalla on kuva koiran iho-oireesta, johon on käytetty ainoana hoitona 2 kertaa iholle tarkoitettua elävää probioottia. Ja tuossa on 0 hetkellä näkyy toi iho-oire ja sitten 24 tuntia myöhemmin se on aika lailla siitä häipynyt. Ja tämä muutos perustuu siihen, että elävä probiootti syrjäyttää haitalliset mikrobit. Oikealla on kuvattu samoilla probioottikannoilla tehty tutkimus, jossa ihmisille akneiholle käytettiin 8 viikon ajan probioottisuihketta. Tässä lähtötilanteen mikrobisto on dysbioottinen, eli täältä ei löydy laktobasilusta, ei löydy punasta,
ja akne aiheuttavien propionihapobakteereiden määrä on korkea tässä liilana. 8 viikon laktobasillien käytön jälkeen propionihapobakteerien määrä on pienempi ja laktobasillit löytyy taas tuolla iholta, mikä niiden kuuluukin olla. Eli nämä on niitä suojaavia mikrobeja, jotka pitää tämän muun mikrobiston tasapainossa. Ja se näkyy myös siinä, että nämä muut mikrobit, jotka tässä on nimellä residual vaaleansinisenä, niiden määrä on lisääntynyt verrattuna tähän lähtötilanteeseen. Probiootit on työkaluja suoliston, limakalvojen ja ihon terveyden ylläpitoon ja hoitoon. Tavallisin syy ihon tulehdukselle on bakteerit tai hiivatulehdus. Joidenkin laktobasilikantojen on havaittu korjaavan ihon ja korvien mikrobiston dysbioosia ja tukevan ihon paranemista. Atopiakoirilla tehty tutkimus osoitti ProAtop-suihkeen elävien probioottien vähentävän koiran ihon vaurioita ja hillitsevän kutinaa. Ihovaurioissa laktobasillit vähentää haitallisten mikrobeiden määrää ja estää biofilmin muodostumista ja tehostaa ihon paranemista. Laktobasillit on tehokkaita hillitsemään myös hyönteisten puremien aiheuttamia oireita. Probiootti tulisi valita sen tutkittujen ominaisuuksien mukaan riippuen mihin sitä käytetään. Eli ne tutkitut ominaisuudet voi olla erilaisia riippuen mihin vaivaan sitä probioottia ollaan käyttämässä. Varmista myös, että valitsemasi tuotteen sisältämien probioottien elävyys on taattu tuotteen viimeisenä myyntipäivänä. Yllättävän monessa probioottivalmisteessa elävyys ilmoitetaan valmistushetkellä, eikä siitä ole taetta enää sen jälkeen. Kutisevan koiran hoitona suositellaan turkinhuoltoa ja ruokavalion muutosta, johon kuuluu rasvahappojen lisääminen. Jos tämä ei auta, koiran ruokavaliota tarkistetaan eliminaatiodietillä ja atopiadiagnoosin jälkeen koira tavallisesti saa lääkityksen. Turkin tiheä peseminen ja ihonhoito ja desinfektioaineiden käyttö vähentää ihon suojaavaa rasvaa ja mikrobistoa, mikä aiheuttaa vähitellen mikrobiston rapautumisen ja tulehduskierteen iholle. Iho kuivuu ja kutisee, haittamikrobit pääsee vallalle ja aiheuttaa tulehduksia. Lisäämällä iholle suojaavia laktobasilleja ja rasvahappoja ihon luontaiset suojamekanismit alkaa taas toimia. Elävän probiootin vaikutus on pitkäkestoinen ja vaikutus jatkuu käytön lopettamisen jälkeen. Tämä kuvaaja on probioottisen ProAtop-ihosuihkeen tutkimuksesta atopiakoirilla. Suihketta käytettiin kuukauden ajan ja koirien ihooireita seurattiin käytön lopettamisen jälkeen toisen kuukauden ajan, jonka aikana tutkimukseen osallistuvien koirien ihon kunto parani entisestään, niin kuin näkyy tästä sinisestä laskevasta kuvaajasta. Mikrobihoidon pituus riippuu siitä dysbioosin vakavuudesta ja pituudesta. Eli mitä pidempään ongelma dysbioosi on kestänyt, sen kauemmin sillä menee korjata. Ja samoin, että jos siellä on se mikrobiston monimuotoisuus päässyt hyvin paljon heikkenemään, että siellä todella on vain yhtä mikrobia, stafylokokkeja tai hiivaa, niin sen pidempään siinä menee, että sinne saadaan palautettua pikkuhiljaa muun tyyppisiä mikrobeja myös. Kutisevaa koiraa voi tukea myös sisäisesti.
Suoliston mikrobisto ja sitä tukeva ruokavalio toimii yhdessä immuniteetin tehostajana. Rasvahappojen ja proteiinin lisäksi kasvipolyfenoleilla on osoitettu olevan merkittävä rooli eläimen immuniteetin tukemisessa myös iholla. Polyfenoleita saa värikkäistä kasviksista, kuten kurpitsasta, punajuuresta, omenasta, lehtikaalista ja kotimaisista marjoista. Polyfenolien lisäksi mikrobistoystävällinen lisäaineeton probiootti ylläpitää suoliston ja immuniteetin terveyttä. Probiootin merkitys korostuu erityisesti eliminaatiodietin aikana, jolloin koira on rajatulla ruokavaliolla. Eliminaatiodietin tulee olla väliaikainen, sillä kapea monoproteiiniruokavalio ei ylläpidä suoliston mikrobiston monimuotoisuutta ja pahentaa dysbiosia entisestään. Oikein valittu probiootti auttaa ruoan imeytymisessä, tuottaa suoleen vitamiineja, lyhytketjuisia rasvahappoja ja muita kehon toiminnalle elintärkeitä metaboliitteja. Atopiakoirilla on havaittu alttius anaalirauhastukoksiin ja tulehduksiin. Muutokset alkaa paksusuolen mikrobistossa ja tutkimusten mukaan lisäämällä ruokavalioon kuituja, antioksidantteja ja ulosten rakennetta tukevia probiootteja anaalirauhasten toiminta normalisoituu 3 kuukauden aikana. Huomaa, että nestettä sitovien ainesosien, kuten saven tai klinoptoliitin määrä kuivaruuassa ja täydennysrehuissa ei korjaa suoliston ongelmaa, ainoastaan sitä sitoo nestettä ulosteesta ja sillä lailla näyttää hetkeksi rauhoittavan tilanteen. Seuraavissa slaideissa on muutama esimerkki probioottisen ihosuihkeen käytöstä. 10-vuotias Cocker-spanieli Molly on kärsinyt miltei koko ikänsä iho-ongelmista, joita on hoidettu vuosien aikana monin eri tavoin. Mollyn omistaja sitoutui käyttämään Proatopin probioottisuihketta ainoana hoitomuotona ja korvaamaan shampoopesut tarpeen mukaan vesihuhteluilla. Ensimmäinen Proatop-pullo käytettiin loppuun viikossa, sillä omistaja oli jo tottunut käyttämään tuotetta runsaalla kädellä. Seuraava pullo kesti ohjeistuksen mukaisella käytöllä 4 kuukautta. Oikealla ylhäällä on Mollin lähtötilanne sekä ihon kunto 3 viikon kuluttua ja 5 kuukauden kuluttua Proatopin aloittamisesta. Nasse on nuori kääpiövillakoirauros, jolla on ollut lieviä iho-oireita, joita on hoidettu monoproteiiniruokavaliolla ja shampoopesuin. Kesäkuussa Nassen takajalkojen sisäpintojen, toisen lonkan ja ihon leuan iho tulehtui. Nassen omistajan siirtyessä käyttämään Proatoppia shampoopesut korvattiin päivittäisellä vesihuhtelulla, huolellisella kuivauksella ja sen jälkeen probiootin käytöllä. Tässä näkyy aletuspäivän tilanne ja miltä se sama jalka näyttää 3 päivää myöhemmin. Maltan villakoiran Luminin häntä tulehtui märkiväksi ja kipeäksi. Häntää huuhdeltiin kerran päivässä vedellä, kuivattiin ja suihkutettiin Proatopilla. Kuvassa on tässä lähtötilanne ja sitten häntä 2 päivän kuluttua. Katsotaan sitten, millainen on koiran korvan mikrobisto. Terveellä koiralla voi olla jopa 40% korvan kokonaismikrobistoista laktobasilleja. Ja tämä on poikkeuksellisen paljon ja kertoo, miten tärkeässä roolissa laktobasillit on korvan suojaavana tekijänä. Laktobasillien väheneminen ja siitä syntyvä mikrobiston epätasapaino johtaa korvatulehduksiin. Terveisiin koiriin verrattuna noin 80% korvatulehduuspotilaista
niillä on haitallisia mikrobeiden liikakasvua. Pääosin korvista löytyy stafylokokkeja ja pseudomonasta, mutta myös malassezia-hiivaa. Korvatulehduksen hoitona on tutut konstit. Korvan puhdistus, tulehduksen rauhoittaminen ja probioottikorvaushoito. Kotikonstein koko korvan puhdistaminen voi olla vaikeaa, erityisesti pitkittyneissä tapauksissa, ja voimakkaasti erittävät korvat on syytä puhdistuttaa eläinlääkärillä videootoskooppia hyödyntäen. Puhdistus poistaa tulehduseritteen ja irtoavan patogeenimassan, jolloin probiootit pääsee kiinnittymään korvan iholle ja nopeuttamaan paranemista. Laktobasillit on tehokkaita vähentämään haitallisten mikrobeiden määrää. Tutkitusti probioottisen ProAuris-korvatipan laktobasillit inhiboi korvatulehdusta aiheuttavia bakteereita ja hiivaa vähintään yhtä hyvin kuin yleisemmin käytetyt mikrobilääkkeet ilman antibioottien haittavaikutusta. Ja tästä löytyy lisää artikkelissa, jos olette kiinnostuneita. Laktobasillit vähentää korvan haitallisia mikrobeja viemällä niiltä elintilaa, muokkaamalla elinympäristöä näille haittamikrobeille vähemmän suotuisaksi ja kilpailemalla ravinnosta niiden kanssa. Laktobasillit myös tehostaa korvan ihon paikallista immuniteettia ja korvaa menetettyjä laktobasilleja, esimerkiksi antibioottien tai korvaputsien käytön jälkeen. Tärkeää on, että probioottihoidon aikana ei käytetä korvanpuhdistusaineita, desinfektioaineita tai antibiootteja, sillä ne vähentää probioottien elävyyttä eikä mikrobikorvaushoito edisty. Probioottisen ProAuris-korvatipan annos on pieni. Yhdessä tipassa on paljon eläviä laktobasilleja, jotka kulkeutuu koko korvaan. Suositeltu annos on 3-6 tippaa per korva, korvan koon mukaan. Vähempikin voi riittää, ja käytön pituus riippuu tulehduksen aiheuttajasta ja miten pitkään vaivaa on kestänyt. Huomaa, että korvan erittäminen kertoo dysbioosista. Erityisesti pitkään jatkunut hiivatulehdus voi olla työläs selätettävä, ja mikrobikorvaushoidon aikana korva voi ensin työntää ulos tulehduseritettä, korva voi ärtyä ja lopulla vielä hilseillä kuollutta iho- ja hiivasolukkoa. Tapauskohtaisesti probioterapia voi olla hidasta muutamasta viikosta jopa useampaan kuukauteen. Yhteenvetona ihon mikrobisto säätelee ihon ja korvan terveyttä, ja mikrobiston häiriötila on juurisyy, joka voi johtua monen syyn yhteisvaikutuksesta. Tiheä peseminen, ihonhoitotuotteiden ja desinfektioaineiden käyttö lisää dysbioosia. Ihon mikrobistoa voi tukea iholle ja korvaan annosteltavilla probiooteilla, ja sisäisesti kuitua, polyfenoleita ja antioksidantteja sisältävä ravinto tukee suoliston mikrobistoa ja sitä kautta systemaattista immuniteettia. Kiitos webinaarin seuraamisesta. Webinaarissa mainittuja iho- ja korvien probiootteja on saatavilla eläinlääkäreiltä, apteekista ja eläinterveyden ammattilaisilta. Lisätietoa tuotteista ja tutkimuksista saa Akesovetilta.